kaveri just kertoi mulle, minkälaista oli käydä Suomessa koulua. Ja mä tajusin, että kuinka paljon eroja oikeasti on kansainvälisissä kouluissa, missä mä oon käynyt, ja sitten ehkä suomalaisissa kouluissa. Mä oon jo melkein meikannut, mutta tehdään finishing touches yhdessä. Ensimmäinen tietenkin, että kaikki toi omat lounaat. Kaikilla oli tosi erilaiset lounaat. Mä muistan, että mä aina jauhin yhden kaverin kanssa PB&J sandwiches. Oli semmosia bento-bokseja, sushia, osalla oli jotain wokkeja, niin kuin, että kaikilla oli ihan erilaiset ruuat lounaalla. Oli myös International Days, jossa jokainen pääsi tutustumaan eri maihin. Vaihtoisesti pystytettiin semmoiset kojut tai pöydät, jossa ihmiset pääsivät tutustumaan siihen kyseiseen maahan. Suomella oli aina jotain salmiakki- tai lakritsikarkkeja. Silloin oli paljon Angry Birds-tavaraa. Muistan, Ruotsilla oli aina niitä suklaakookospalloja. Sitten tietysti, kun kaikilla oli ihan erilaiset nimet, niitä ei välttämättä osattu lausua oikein. Mun nimi on Jutta ja mua aina kutsuttiin Utah. Jos jonkun opettajan piti lukea se jostain listalta ja eikä tiennyt, miten mun nimi sanotaan, niin ne saattoi sanoa jotain Jutta, niin kuin tuli kaikenlaisia nimikokemuksia. Siis vasta tänä vuonna yksi mun ystävä oppi, että mun nimi sanotaan Jutta, eikä Jutta. Mutta mä en ole ikinä ollut semmonen, että mä korjaan, jos joku sanoo väärin mun nimen. Toinen, joka oli tosi hauska, oli, että jos meillä oli jotain oppitunteja esim. Jossain maantiedossa, niin sit meillä saattoi myös olla opiskelijoita ryhmässä, jotka osas henkilökohtaisesti sit kertoa siitä asiasta jotain. Sekin korostui siellä enemmän, että minkälaisia toivomuksia vanhemmilla oli lapsilleen. Sitten viimeisinä vuosina, kun alettiin yliopistoihin, niin siinä korostui jotenkin tosi paljon ne paineet, mitä jotkut oppilaat joutu kokee. Toki tämä ei nyt aina liity siihen, että mistä on kotoisin. Kiitos jos katsoit, hei hei!